No moi, Anna täällä, sun artisti, äänikootsi ja musaope. Tänään meillä on luvassa laulu tärkeästä aiheesta. Todella toivotun herran Gabriel Enriquen esittämänä. Mun reaktiohyppy on iso, sillä viimeksi mä reagoin Gabrielin I Have Nothing vetoon, jonka hän on äänittänyt 4 vuotta sitten. Tämän coverin hän on julkaissut 6 päivää sitten. Mä oon utelias, joten pistetään homma pyörimään. What about sunrise? What about the rain? What about all the things that you say the words again? What about killing fields? Is there time? What about all the things that you say was yours and mine? Someone is maturing like fine wine. The difference to my last reaction that I did on I Have Nothing is dramatic. And I'm not talking only of his appearance, but his technique seems to have developed a lot. His overall control is so much better. I think I want to hear a bit more before I jump into deeper analysis. Did you ever stop to notice all the brothers shared before? Did you ever stop to notice this quiet, this impatience? Yes. Ihana kuulla, miten Gabriel ei läjäytä koko arsenaalia, kaikkea osaamistaan heti kerralla pöytään, vaan väläyttelee vähän erilaisia tekstuureita, erilaisia vibraattoja, vähän juoksutuksia. Tästä kuuluu hurja potentiaali ja biisille mahdollisuus kasvaa, koska Gabriel ei ylilaula, kuten vaikkapa riffittelee jatkuvasti, belttaa kaikkea ulos koko ajan, tai vaikka rytmitä fraaseja uudelleen alkuperäisistä ihan täysin koko ajan. I'm so curious to hear more! I used to dream, I used to glaze beyond the stars. Now I don't know where we are. I know. Yes, going into that mix belt with ease. I mean, that modulation was not like even a challenge for this guy. His sound is very healthy. And the way he self-conducts himself is not only a pleasure to watch as a vocal coach, but it really helps him engage his whole body. It's not
I mean, it's so hard to not just like riff along with him. No niin, kannattaa jättää nämä revittelyt tänne biisin loppupuolelle, koska nyt ne iskee voimalla, kun niitä ei ole ylilaulettu biisin alussa. Tykkäsin jo viime reaktiossa Gabrielin raspista, mutta nyt täällä on selkeästi enemmän kontrollia myös sen suhteen, sillä täällä kuuluu selkeästi kohdat, jossa Gabriel päättää käyttää raspia. Se on valinta, ja on hienoa kuulla myös, miten paljon cleania kuuluu välissä, vaikka revitelläänkin juoksutuksilla ja isoilla belt soundeilla. Oh my goodness, he had to. He had to. And I'm blushing because I'm so surprised. I don't know why, because I knew he can do that. And I don't blame him for doing that here. Why wouldn't you do something like this when you can do whistle tones as clean, as agile as his, that you can turn on just like that? So agile. Go, man. Loved that slide off. Ihana loppu. Tosi hyvin sopii tuo. Well, let me start by saying that Gabriel is more impressive than ever. If you didn't already notice that from my face. He has worked his English a lot too, which is of course essential if you're going to sing English songs. And oh my god, his technique has developed so much. Let's take this clip, for example. What about sunrise? What about the rain? He starts off with a very sweet and delicate mix that leans more towards head voice. He has very little breath pressure, and he's giving MJ a little bow down with his vibrato. This is a hammer vibrato. Hammer vibrato is created by pulsating breath through the vocal folds. But sunrise, what about the rain? What about rain? Can you hear like the little contact his vocal folds are doing? What about the rain? Rain. And then, when he starts firming up his voice.
What about all the things that you say the words again? Ah, love that little run. When he starts firming up his voice and introducing a little bit more breath here, chest here, he changes his vibrato to laryngeal vibrato, which is created by moving your larynx. This creates a change, a clear change in pitch. Once again, what about killing fields? This man has an eye for the detail, for sure. Then we are actually going to jump a little. Puhutaan hieman sävyeroista. Okei. Tässä etenkin tuolla kauniisti avatulla A-vokaalilla Gabriel käyttää rintaääntä. Mutta kun Gabriel siirtyy miksiin, sävy muuttuu. Kuuletko eron? Tämä ei ole täydellinen vertailukohde, koska lauluvokaali ja sijoitus ovat aika erilaisia rintaäänipeltissä ja sitten tuolla miksissä, mutta on mielenkiintoista, että Gabriel käyttää niitä niin perätysten. Itse asiassa avonaisempi mix taitaa löytyä heti tästä modulaatiokohdasta. Kyllä vaan. Lähtö käväisee nopeasti Fryssa ja rintaäänessä, mutta siitä liutaan heti upean vapaaseen mixpelttiin. Leuka avautuu, kielen etuosa on alahampaissa antaen ääntöväylälle tilaa. Hienoa työtä. Kerta kaikkiaan. Ja mikä biisivalinta? Tää kappale on ajankohtaisempi varmaan kuin koskaan tämän kappaleen olemassaolon aikana. Mut mitä mieltä sä olit tästä Gabrielin esityksestä ja mun reaktiosta siihen? Tule jakamaan ajatuksiasi kommenttikenttään ja please heitä mulle myöskin uusia reagointikohteita ehdotuksiisi. Muistathan myös tykätä tästä videosta, klikata sitä kelloikonia ja tilata mun kanavan niin, et myöhästy mun seuraavasta reaktiovideosta ja sen ensi iltachatista. Nähdään toivottavasti siellä. Siihen asti, moi moi!